taikuus on, puhutaan hauskasta taikuudesta, koomisesta taikuudesta. Se yhdistää taikuutta ja stand-up-komikkaa. Ja se perustuu hyvin pitkälti improvisaatioon. Eihän nyt herättänyt kesken esityksen. Joo. Katoin vaan, kun oli sen verran rento asento tossa. Eli luodaan taikuutta ja komikkaa niistä tilanteista. Pata seiska! Hyvin vuorovaikutuksellinen ohjelma, jossa yleisö pääsee halutessaan osallistumaan taikuuksiin ja sen hauskan tekemiseen. Tuleeko sulla pelattua pokeria? Joo, no sen huomaa kyllä ihan sekoitustyylistä. Voidaan nauraa yhdessä samoille asioille. Ja niistä vuorovaikutustilanteista syntyy yleensä ammattiesiintyjän kautta tämmöistä tilannekomikkaa. Tässä on 52 korttia yhteensä. Olen ihan varmasti. Mä oon laskenut nämä. Ja se on sellaista, mitä ei pysty harjoittelemaan, vaan se syntyy aina siinä tilanteessa. Minä, Joni Pakanen. Ja sanotte omaan nimeenne siis. No stand-up taikashow on oikeastaan sellainen, puhutaan ehkä illan kohokohdasta. Se voi olla noin puolen tunnin mittainen hyvin räväkkä, vauhdikas show, joka sitten vaikka ikään kuin huipentaa sen koko illan. Jos haluatte kerran vääntää liian lujasti, niin se lähtee. Me voidaan ottaa siihen erilaisia teemoja, jos yritys on järjestänyt esimerkiksi juhlaa jonkun tietyn teeman ympärille. Ja tuollaisen puolituntisen hauskan shown myötä me saadaan ikään kuin kruunattua se ilta. Stand-up taikashow ei oikeastaan vaadi mitään muuta kuin sellaisen hyvän tilan, jossa esiintyä. Mä itse esiintyjänä pidän hyvin paljon siitä, että ihmiset tulee mahdollisimman lähelle, jolloin me saadaan aikaan sitä vuorovaikutusta. Pystytään tarttumaan tilanteisiin, mitä se esitys saa aikaan siinä yleisössä. Tässä on Pakasen Joni soittelee täältä Teatteri Riosta Oulusta. Päivää. Hei kaikille. Stand-up taikashow soveltuu erittäin hyvin yritysten henkilöstön asiakastilaisuuksiin, tällaisiin illanviettoihin, johon halutaan joku hieman erilaisempi ohjelma viihdyttämään sitä koko ryhmää. Kiitos oikein paljon avusta. Ne voi olla esimerkiksi pikkujouluja, avajaistilaisuuksia, henkilöstön infotilaisuuksia, virkistyspäiviä. Siis kaikenlaisiin tilaisuuksiin, johon halutaan jotain uniikkia, jotain erilaista. Moi! Tervetuloa Joni tekee temput-ohjelman pariin. No, mä olen nähnyt yleisön reagoivan stand-up-taikuuteen hyvin monella tavalla. Jotkut itkee, jotkut nauraa. Kaikki on mahdollista. Se on siis sellainen ohjelmisto, johon suositellaan vedenkestävää meikkiä, koska se saa aikaan aika paljon naurun pyrähdyksiä. Joo, tää onkin taikas sauva. Okei, joo, tuo. Yleisö reagoi stand-up-taikuuteen yleensä hyvin vahvasti, koska komiikka ja huumori on sellaista, joka pureutuu hyvin syvälle ihmisiin.